Kauppakassivideo. Black Friday-kassi. Vai onko se Blue Friday? Ei ole ainakaan mustaa. Paitsi onhan tossa housut mustat, mutta ei täällä näy. Mä haluan, jos on Black Friday, se pitäisi olla musta tausta, mutta en mä jaksa ton Chroma Keyn kanssa leikkiä. Ellei sittenkin toisen versio vielä, mikä olisi sitten. Katsotaan, jos jaksaa leikkiä, mutta tehdään nyt tämän, en mä jaksa. Tehdään nyt vaan tämmönen ihan Blue Friday-kassi. No niin. Mut nyt on aika, täällä on aika paljon, ei se oikein väkisinkin näin isot kassi, sieltä tulee jotain vihreitä kuitenkin, niin ei se ole, ei to, se on niin vaikeeta ton sakelin green screen, mikä se on. No niin, ja paskajahoitminen sitten. Aloitetaan sitten Tokman. Nyt mä kävin ihan, kun on Black Friday, nyt pitää mennä joka kauppa ostaa hirveästi tavaraa, kaikki mitä niin kuin tarvitsee. Kun halvalla saa, niin siinä säästää rahaa, kun ostaa kaikkea ihan helvetisti ja sit niitä tavaroita tarvii ihan älyttömästi. No ei mä, nyt on ihan vaan, tää on ihan sapuskakassi, mutta siis kävin kuitenkin huvikseen kattoo, ei se maksa mitään, kun kattelee niitä, että mitä sieltä löytyy. Kun ei osta mitään, niin säästää rahaa. Juu, eli Tokmanilta, aloitetaan Tokman, se menee aina samassa järjestyksessä. Niin kuin Tokmanni, kun mä haluan vähän sieltä syrjempi teitä, mua vituttaa ajaa siellä keskusta vilinässä, niin eli eka mennään Tokmanni, sitten Sittari, sitten olisi tavallaan Prisma, sitten viimeisenä Lidli. Prisma on liian, mä en osaa siellä käydä. Mä en osaa mennä siitä ovesta sisään. Mä en tiedä mitä siellä pitää tehdä. Sen takia mä en käy ikinä Prismassa. Mut joo, eli tossa järjestyksessä ne kaupat, kun sä kuitenkin halusit tietää, miten missä järjestyksessä ne kaupat menee. Jos käy kai, mutta harvoin nyt tulee käyttää, aika harvinaista, että käy noin, että käy yleensä. Se on nyt jäänyt, toi Sittari on saanut mut niin kahleisiinsa, että tuolla propagandamainostuksella, että monesti mä käyn pelkästään siellä Sittarissa. On niin huipputarjouksia aina siellä Sittarissa, että ei sitten enää Lidli, ei mahu enää reppuun niin kuin Lidli, sitten se Lidli jää. Se olisi niin kuin se toinen prioriteetti. Niin kuin, tai kun, niin, kun se Sittari tulee, kun se lenkki menee tällä, niin se Sittari on siinä ensimmäisenä. Monesti on silleen, että okei, nyt mä käyn Sittarissa, sit mä menen vielä Lidliin, mutta sit oho, reppu onkin jo täynnä. Tai melkein täynnä, sit en mä jaksa enää mennä Lidliin. Elikkä Sittari on nyt saanut tehtyä jotain. No niin, aloitettaisiko sitten vihdoin viimein tämä Black Friday? Kun sä katsot tätä videoa, niin on jo Black Saturday. Se vähän närästää, kyllä tämä pitäisi, tämä video olisi kyllä, se pitäisi olla, jumalauta, jos videon nimi on Black Friday-kassi, niin miten se voi olla, miksi se tulee lauantaina se video? Perseestä. Aloitetaanko videon teko tai tämä kassi vai mitä, puhutaanko vielä jotain? Ihan älyttömän hyvä, maailman parasta suklaata, ei ole. Maailman toiseksi parasta suklaata. Vai voiko siihen vaikuttaa semmonen, että jos sä oot vaikka vetänyt 5 kiloa maailman parasta Fatserin pähkinäsuklaata ja sit sut tulee kysyä, että mikä on maailman parasta. Sit sä syöt sen jälkeen yhden kinderipalan. Joo, kyllä kinderi on parasta. Vai
Elikkä, tai sit sä vedät 57 kiloa kinderiä, sit sulle tulee kysyä, mikä on maailman parasta suklaata, niin no ei se ainakaan kinderi oo. Elikkä, totta kai jo ihan mihin vaan kyllästyy, jos sitä vetää 190 kiloa, mutta tosi vaikea laittaa, mutta no sanotaan, siis totta kai top kolmosessa tää on ihan helposti. Fatserin pähkinä, sitten tämä. Sitten, mikä se kolmas on? En tiedä. Fatserin tavallinen, ei. En minä tiedä, mikä se on. Okei, nyt jaaritellaan ihan helvetin, kun mulla on nyt jotenkin semmonen puhe, höpinä fiilis. Aika, ei ole nyt ollut pitkä aikaa, eli höpit, nyt höpetit, että tuttu. Yritetään saada tähän vähän Black Friday-fiilistä. Ei oikein ole mustia, mulla on aika vähän semmosia, tai on mulla mustia, mutta ne on T-paitoja. Ei oikein oo semmosia, kun täällä on niin kylmä, kun mulla on batteri pois päältä, kun pitää säästää energiaa. Eli sen takia on takki päällä, jos joku ihmettelee, kun Al Gore sanoi mulle, että tulee maailmanmuutos, niin sit mä, no laitetaan batteri pois päältä, niin säästyy energiaa. Joku tyyppi sanoi, että se olisi valehdellut kuulemma. Ei kai poliitikot valehtele ikinä. Eli niin, mikä äsken jäi joku asia kesken? Niin se suklaa, maailman kolmanneksi paras suklaa. Eli tää on maailman toiseksi paras. Joo. Ai niin, ne belgialaiset, ne simpukkakonvehdit. Ei niitä, se on, ne on niin kalliit, ei niitä melkein ikinä osta. Niin, sehän nyt on totta kai ihan siellä top kolmosessa. Sitten, mitäs? Tupla on hyvää. Mut se ei tupla oo top. Ei oo top kolmosessa kuitenkaan. Marabouns Weizernöt. Sitten, miksei nyt tuu mieleen jotain? Kinder Bueno, sitten Kinder se, vai onko se aina niin kuin pelkästään, siis Kinder, niin kuin, vitsi mulla on hyvä niin toi muisti, tommonen, niin kuin, tosi hyvin muistan kaikkia sanoja. Se vitun Kinder, missä ei ole sitä keksiä, vaan se, että on pelkkää sitä Kinder-suklaata, niin onko se, vai onko se Kinder niin kuin yksi tuote? Miten se menee? Celebrating happiness for 50 years. Join the party at kinder.com. Kylläpä sitä silmät huomaa niinku, ne ei huomaa välttämättä aina, että niinku mähän katsoin tota jo äsken tota, miksi mä en heti lukenut tota. Sehän on iso asia, 50 vuotta Kinder, onneksi olkoon. Kiitos, päivä oli eilen torstaina. Kiitos, ei kun mitä kiitos, kun onneksi olkoon, ei se ole kiitos. Mut miksi mä en nähnyt sitä heti, eli silmät on semmoiset valikoivat. Joku toinen ihminen voi nähdä sen heti, sitten joku toinen ihminen ei näe sitä heti. Joku ei näe sitä ollenkaan. Se vaan keskittyi siihen hienoon. Tää on niin hieno tää layoutti. Se on ihmeellistä. Eli niin. Kitkatti on ihan hyvä, mutta ei sekään.
Joku tässä, joku, siinä on nyt jotain, mitä ei muista. No otetaan tosta yksi tuote, täällä nyt kummittelee yksi tuote, mä haluan sen nyt napata täältä pois ja sit voidaan jaaritella lisää. Kohtahan se joulupukkikin sieltä jo tulee kolkutte. Joulutontut tulevat ikkunoiden taakse ja joulupukkikin sieltä kohta tulee kolkuttelemaan oville. Elikkä sitä ennen hän tapahtuu jotain. Pitäähän nyt aikuisella ihmisellä joulukalenteri olla. Joulupukki tulee sitten 24. päivä joulukuuta. Ai, mini on. Nää on hienoja. Ja euro 50, ei se ole liian kallis. En mä nyt ala ostaa niitä femman tai niitä kalliita kympin kalentereita. Toi on niinku jo, siis... Euro 50, saat tommosen hienon, niinku... Toihan on hieno. No on hienoin mini on niitä. Siis ne kaikista halvimmat kalenterit, toi on toiseksi halvin kalenteri, ne ihan ne euron kalenterit. Ne on hirveä sekavia, ne on liian yksityiskohtaisia. Ei saa olla liian... Nää on tällaisia isoja hahmoja. Tossakin oikeastaan liikaa. Se viime vuonna, kun oli se Minion kalenteri, tai kaksikin, siinä oli se yksi tommonen hahmo. Se oli... Siis jos tällaista katsotaan vaikka näinkin kaukaa, niin se on liian... Sitten jos mä tungen sen nyt tähän, niin sitten tää tossa on ihan... Mutta jos se on täällä kaukana, niin näin kauas, niin paras on, että siinä on vaan yksi Minion. Semmonen oikein iso, niin se on mun mielestä. Ei saa olla liian yksityiskohtainen joku. Jos sitä... Se riippuu tietysti mihin käyttöön se tulee, mutta tälleen kun ollaan koko ihminen on kamerat, niin se on aina, se kuva-ala on joku näin iso. Niin... Eli se kalenteri on tällä etäisyydellä, jos tehdään vaikka, avataan luukku, niin se ei näy tarpeeksi, niin. Okei. No ei oo kiire, taas mä niin jotenkin hirveen hätää. Nyt on ollut niin paljon änkytyspäivä, semmoista ei oo oikein... Eiku tulihan siinä niitä? No mut nyt jotenkin tuntuu, että nyt juttu luistaa ihan älyttömän. En mä muista edes koskaan olisi näin hyvin juttu luistanut. Se varmaan johtui tästä, kun sai tommosen hienon kalenteri. Mä oon nyt jo varmaan 3 kertaa unohtanut sanoa jotain mulla, mitä piti sanoa, mutta se aina unohtuu. Aina kun mä otan tuolta jotain, niin sit mulla tulee mieleen se, mutta sit, sit pitää sanoa se, mikä tuote sieltä tulee, niin sit kun alkaa jaarittelemaan, niin sit se ehtii unohtua. Elikkä... Vitsi kun ei tuu nyt mieleen. Se on oikeastaan semmonen, mikä olisi hyvä nyt sanoa. Ei muista. No, pitäisikö, katsotaan jos se tulee mieleen, niin mä keskeytän. Sitten niinku, taas tosta. Tommonen. Se on vähän tylsä layoutti, mutta sitäkin paremman raikkaan makuisin. Sitten nyt tulee semmonen analyyttinen tuote. Analysointituote, niinku tämmönen. Ai nyt. Ja siis eihän onhan näitä koko vuoden, mutta nyt on taas se aika, että just tää eka, niinku
nyt kun ne on niinku, siis niin, onhan näitä koko vuoden ympäri kaupassa, mutta eihän, ei se ole sama juttu ostaa näitä sitten, kun ne ei ole se sesonki oikeastaan se. Se on, tässä on joku semmonen juttu, että kyllä mua on muutenkin alkanut jotenkin kiinnostaa kaikki sesongit. Nää niinku tämmöset just, ne on vaan sen takia nämä kalenterit, että on niinku semmonen, että se harmaa se arkeen. Nytkin on niin paskoja kelejä, että vähän semmoista jotain spesiaalia tulisi siihen harmaa se arkeen. Nytkin on semmonen fiil, vähän semmoista fiilistä. Et, kyllä se on niin tylsä, että niin kuin pimeä tulee 4:00, niin se on tosi tympeätä. Eli nyt sitten maistiainen. 2018 ensimmäinen, tämä mandariinikauden avajaiset. Mulla on semmonen 3/5 fiilikset, ensivaikutelma, semmoset tunnustelut. Se, siis, se ei voi olla, mä en jotenkin usko, että se voi olla vielä ihan täysin täydellinen. Se on siellä joulumöke, jossain siellä joulun pianoilla on. Sitten kun tulee täydellinen mandariini, niin se on jossa, se ei ole vielä näin alussa voi olla, ei mitenkään. Tai sit mä oon väärin, en mä tiedä, semmonen fiilis mulla on. Ja tää on, tästä on jauhettu, te ette pääse tästä ikinä eroon tästä mandariinipsykoosijutusta, tai tästä. Tästä sesonki, niinku mandariinisesonki. Se tulee aina, joka vuosi, aina uudestaan. Vuoden päästä taas tulee 2019 mandariini sesonki. Ja valkoiset pitää ottaa pois, ettei kuole niin. Tai kun niihin kuolee, jos näet syö. Eikä se haittaa vaikka venyy tää video, kun ei se ehdi kuitenkaan. Black Friday. Se on Black. Black Saturday, ei voi mitään. Tai sit ois, no joo, tyhmä sekin on mennä torstaina. Sit sen saisi perjantaiksi, mutta on se vähän tyhmä. Se on mahdoton yhtälö, en mä, sille ei voi mitään. No niin, siinä se on. 2018 mandariinikauden ensimmäinen koekaniini, tai tää, mikä tää on? Tämmönen. Joo, ei oo. Ei oo mikään lähellekään 5/5. 3/5. Ei. Mutta toi pehmeysaste, niinku se, ettei se oo semmonen kova toi. Ei oo, ei mennyt hukkaa, mutta tosi semmonen neutraali. No ei nyt aleta noita, se on niin hidasta, kun niitä valkoisia ei saa mennä suuhun, muuten kuolee. Niin tota, siis tosi neutraali, ei mitään erityismainintaa nytte. Paitsi ainoastaan se, että tavallaan fiilistellään vaan tätä, niinku tätä. Nyt ei fiilistellä. Ei sitä saa fiilistellä sitä makua nyt, jos ei se ole oikeesti hyvä makuinen. Sitten se menee pilalle, sit kun se oikeesti alkaa olemaan, joskus pari viikkoa voi mennä. Sanotaan pari viikon päästä ostetaan taas tämmönen, niin sit aletaan hehkuttaa varmaan sitä, että kuinka hyviä se on. Mut jos nyt jo hehkutettaisiin, niin sit se, eihän se olisi enää. Ei sitä saa silleen tehdä. Vähän niinku Niilonkin noi arvostelut, ne menee vähän. Välillä voi tulla joku ihan.
Se voi antaa 5/5 jollekin ihan niinku, mikä ei oo... En mä ymmärrä sitä. Mä en ymmärrä sitä profeetta, aina, ihan aina sitä profeetan ajatuksen juoksua. Mutta se onkin vähän, se on profeetta, ei sitä voi tämmönen tavallinen maalu, tavallinen tallaaja pysty ymmärtämäänkään. Sitten tulee ihan siis tää vie konkurssiin tää tuote. Tämmönen. Huhhuh. Aini tää on Lidlin, tosin ei oo hintalappu, mutta tää on Lidlistä. Kun Lidlissä on niin halpaa, niin tääkin on varmaan hirveä halpa. Katotaan. Katotaan, kuin halpa se on. Lidli on niin hirveä halpa. En tiedä, viittinkö sanoa. 4,30 euroa. Tommonen perkeleen. Miksi mä... Mun pitää lopettaa ton syönti talveksi. Ei oo varaa enää syödä tota. Joku vie... Miksi mä ostin? Jotenkin mä ajattelin, että se on Lidlis, se on pakko olla halpaa. Onpa, on tosi halpaa. Niin, Lidli on halpa, se on halpa. Toi on halpaa, toi on 4,30 euroa, se on halpaa. Paljonkohan se maksaa sitten kalliissa kaupassa tommonen, kun toi on, eli varmaan joku 8 euroa. Sitten samaa, vähän niinku samankaltaista kuin äsken. Tällainen. Joo, se, toi on aina sama hintainen. Sitten tulee, nyt meni, ei nää mene siinä järjestyksessä, missä järjestyksessä kaupassa on käyty. Kun eihän nyt noita voi laittaa sinne pohjalle. Ja miksi nää on täällä takana? Tää kallis yrittää tunkea tähän eteen. No minä olen kallistua, että minä haluan eteen. Mene sinne taakse. No niin. Eli nyt tulee taas, nyt tulee sittarin tuote, ihan järkyttävä halpaa. Siis 2 euroa. Mun mielestä, miksei sittarista mukaan saa halvalla mitään? No miksi tää on sitten halpa? Tai niinku, et sä tätä saa, nää on hyviä, nää on jo oikeesti hyviä. Mutta toki nää on ei, mitä näin tästä löytyy. Ei edes uskalla lukea, kuinka paljon täällä on kaikki e-juttuja. Mutta siis ne kaikista paskimmat pullat, ne 80 senttiä, semmonen muovipussi tai semmonen, niin ne on, mun mielestä ne on paskoja. Mutta tällaisista einespullista, niin nää on hyvän makuisia mun mielestä. Kunhan ei lueta, nää on hyvän makuisia, kunhan ei lueta tota sitten enempää. Siis 2,80 normaalisti, nyt oli 2 euroa. Se on halpa, sovitaan niin. Tai siis, mä haluan nyt, siis... Otetaan seuraava tuote ja sitten jaaritellaan ihan saatanasti lisää. Tämmönen. Tää on tää iso, tosi, kaikista isoin tämmönen juttu. 800 grammaa. Tylsä layoutti, mutta... Elikkä nyt jankutetaan tästä asiasta niin kauan, että joku se saadaan vastaus siihen. 4 euroa.
toi isoin paketti. Mikä on normaali hinta? Sitä ei luekaan, mutta... Eli riistoporvari sittarista, 4 €. Toi mun mielestä ei tota saa halvemmalla. Ja siis, kun tää ei oo -30, eli tässä on päivämäärääkin vielä, vaikka kuinka paljon. 28.11. Nyt on 23. Eli... Siis et sä tommosta saa mistään löydä halvemmalla, niinku... Mikä miksi jos sittarissa on tarjous, miksi se on silti kallis? Onko se sen takia, kun se on sittari, niin se on ihan sama miten se on, niin aina se on kallis. Mutta kun sä, sieltä ostetaan ainoastaan niitä, mitkä on tarjouksissa, niin ei se... Jos siellä on kalliita normaalisti, mutta mä kävelen niiden kalliiden tuotteiden ohi, niin tarkoittaako se, että se mul aina nykäsee sieltä lompakosta? Kun mä meen kalliin tuotteen ohi, niin se on liimaa siinä tuotteen päällä. Sitten mulla on lompakos takertuu seteleitä aina sinne. Vai mikä siinä on? Sieltä ostettiin nämä ainoastaan. Ja toi 2 €, se on ihan... Se on... Elikkä... Se riippuu mitä ostaa, mutta siis... Ei haukuta jotain kauppaa siis pelkästään niinku tolle yhdellä lauseella. Sittari on kallis, Lidli on halpa. Syö tätä halpaa, saatana, ja... Syö vaikka... Osta Lidlistä tota, syöt joka päivä tota. Tulee sit kysyä sulta, kuinka halpa se Lidli on. Sitten tulee halpaa. Tosi halpaa, tää on halpaa, tää on Lidlistä, nää on hyviä ja halpoja. Tämän näköisiä. Haisee hyvälle. Menee pilalle, kun se on auki. Menee minuutissa pilalle. Sitten viimeisimpänä ja vähäisimpänä tällaisia Lidlistä ihan saatana halpoja. Ei löytynyt, vaikka kuinka sieltä yritti etsiä, niin kaikki on semmosia vaaleita, liian vaaleita, niin pahoja. Mutta oli pakko saada kiffaria. Sitten... Toi oli viimeinen, mutta tää on vielä viimeisempi. Tää ei olekaan kaupasta, tää on sieltä työpaikalta. Siellä on semmonen niinku kierrätys... Ei se oo kierrätyskeskus, mutta siellä on semmonen... Mistä saa ottaa ilmaiseksi sinne. Aina jengi tuo jotain. Niin... Siis mun mielestä ihan hieno tuote. Tai hyvä, niinku... Yhe. Aivan... Ihan kuin olis kaupasta ostanut. Ja tällaisen jonkun... Ei mitään vikaa. Ja tämmönen maksaa... Tommonenhan maksaa 4. Femma varmaan maksaa muuten. Tuo iso pyyhe, tommonen... Jumalauta. Jes. Nonni, tulipahan jaariteltuu. En kyllä enää jaksa alkaa tuon kromaleikkiin, alkaa leikkiä. Ei oo itse asiassa. Kumpi on nyt tän kassin kohokohta? Onko se tämä vai tämä? Tää on tavallaan se. Se on tavallaan tämä.
tämähän on ensimmäinen joulukuuta on tämän niin kuin astuu estradille, mutta onko se nyt siis tämän kassin kohokohta? Tässä on liika, ei sitä voi. Mä en osaa. Siis kun tää tavallaan tämä on pakko, niin kuin, ei semmoista vaihtoehtoa ole, että ainoastaan tää olisi nyt tämän kassin kohokohta. Sitten tää jäisi muka mainitsematta, niin ei onnistu. Elikkä ainoa vaihtoehto, että nyt otetaan nää tässä, tämän kassin kohokohdat on tässä. Mutta tavallaan, esimerkiksi silloinhan joskus jo lokakuussa, niin silloinhan jo ostettiin yksi ihan läpällä yksi kalenteri. Tai se päivä, piti saada se päivämäärä, niin kuin, että milloin ne tuli taas tänä vuonna. Se joulu ei ole kaupallinen juhla. Ja, mutta tavallaan, niin kuin, eli siinä mielessä tämä on ihan, jos pitää valita, niin kuin, tämä on tavallaan se tämän kassin juttu. Mutta nyt on Black Friday-kassi. Nythän olisi pitänyt ostaa jotain. Just vaikka sieltä Tokmannilta olisi pitänyt ostaa kaikkia, mitä tarvitsee, hirveästi kaikkia. Sieltä olisi pitänyt ostaa kottikärryllinen tavaraa, mitä niin kuin, kaikkea tarpeellista. No niin. Näihin kuvia tunne. Moikka!